Okei, muut kun sanoit tästä pelistä, niin mikä oli mun fiilis. Tuosta tulee paljon ottelua tulee, mutta alkuhan tämä on, eli täysin niin kuin, keskeneräinen peli. Mutta Snipe ainakaan ei tullut yhtä hyvältä kuin tuossa Warzoneissa, joten tarkoittaa sitä, että mä täytän pysytellä Warzoneissa. Saattaa olla, että mä skippaan koko pelin. Kyllä ne betat ja muut kokeilevat varmaan läpi, mutta vaikuttaa siltä, että ei tämä tunnu niin hyvältä kuin toi Warzone, kun saa nähdä, niin että katsotaan miten käy. Katsotaan miten käy. Mutta Stipamina ainakin tuntuu paljon huonommalta. Ja se vaikuttaa siihen, että mä en tykkää niin paljon. Ja tästä sitten paljon ottelua vielä näkyville. Kiitos. Team Deathmatch. MTC is live. Bring the hammer down. Yeah.
Joo. Spy plane MTL 50%. Check. Hostile spy plane established overhead. Almost there. Hold fast, people.
Artillery awaiting target coordinates. Mission area secured. You made JSOC proud. A good fight, Mr. point. Take the objectives. Hard point located. Hostiles have the hard point. Identified. Hardpoint locked down. Hostile spy plane established overhead. Identified. Hostiles have captured the hard point. Enemy spy plane inbound. Lost. Enemy spy plane inbound. Hardpoint locked down. Tested. Hardpoint located. Hardpoint is secure. Sit rep. Napalm strike inbound. Sit rep. Enemy attack helo above. Thank you.
just. Hostiles have the hard point. Hostile spy plane established overhead. Targeting detected. Neckel, incoming artillery. Hostiles have the hard point. Spy plane contacts. Hardpoint identified. Hardpoint locked down. We've lost the hardpoint. Enemy spy plane inbound. Hostile attack helicopter inbound. Our point is secure. Auxiliary targeting detected. Auxiliary inbound. Our point is secure.
Looks like we caught the bastards. All squad members lost.